Jenna! Missä sä olet? Jenna! Huhu! Jenna! Ha. Jenna tänne! No mihin? Jenna! Mitä ihmettä? Jenna! Siellä! Mä hukkasin sut! Noniin. Nyt mä otan teistä video. Noniin, mä otan teistä video. Oi. Ha. Mitä? Ei mitään. Tää on ottanut tässä koko ajan video. Mä olin vissiin painanut tosta napista. Jaa, mutta se sun muistikorttis muuten meni... Meni minne? Täältä. Ai, mikä muistikortti? Sulla on muistikortti siis. Mutta onks täällä nyt toinen? Onks täällä nyt toinen? Se on mun muistikortti. No ei tää oo täynnä. Mitä? Ei tää oo täynnä. Tää kuvaa koko ajan. Ai, Niin, mutta se on se mun muistikortti. Aivan sentään. Mä otin kaikenkin mukaan. Mä käytän sitä käsilaukkuna. Tää on enää kamera. Okei.